Tervetuloa uuden videon pariin. Mun nimi on Lari Heinonen ja kanava tässä seuraat on Mihin sitä säästäis. Tänään olisi tarkoitus keskustella vähän kauramaidosta. Ja en mä ajatellut nyt pitää mitään ränttiä siitä, että täytyy siirtyä pois lehmänmaidosta, vaikka mä en itse semmoista juokkaa, vaan meillä just juodaan kauramaitoa kotona, mutta ei. Tänään on tarkoitus keskittyä siihen sijoittamiseen, niin kuin täällä kanavalla yleensäkin keskitytään. Eli siis kauramaitoyhtiö, tai siis tekee ne paljon muutakin, mutta se on se niiden isoin juttu, niin Oatly, eli ruotsalainen kauramaitoyhtiö, listautui viime viikolla Nasdaqin pörssiin, eli Jenkeissä pörssiin. Ja tämä on oikeasti aika kiinnostava yhtiö ja kiinnostava listautuminen. Ja ne on tässä niinku viimeisen, se oli viime viikon, oliko se torstaina, kun ne listautui, niin niiden osake on noussut sen jälkeen jo niinku parikymmentä prossaa ylöspäin. Ja siinä on niin kuin aika, niin kuin samaan aikaan tosi iso listautumisarvo sillä firmalla. Se on nyt niin kuin tällä hetkellä siinä 10 miljardin euron paikkeilla sen firman niin kuin markkina-arvo. Ja sitten kun sitä verrataan siihen, että niiden viime vuoden liikevaihto ei ollut kuin 400 miljoonaa euroa, niin se on aika kova markkina-arvo. Mutta tässä on vähän sama juttu tässä Oatlyssä kuin näissä isoissa teknologiafirmoissa, missä niin katsotaan sinne pitkälle tulevaisuuteen ja odotetaan, että se arvo tulee sitten sieltä. Että se niin kuin markkina-arvo ennakoi sitä tulevaa kasvua tosi vahvasti. Mutta tänään mä ajattelin vähän keskustella siitä, mitä mä ajattelen tästä firmasta, mitä mä ajattelen sen firman tulevaisuudesta. Ja niin kuin, onko mä itse ostamassa sitä, onko mä ostanut jo, en ostanut vielä, mutta keskustellaan siitä, että aionko ostaa tulevaisuudessa. Ja sitten vähän ajatusta siitä, että millainen niin kuin markkina-asema niillä on ja millainen mahdollisuus niillä olisi niin kuin vallata lisää markkinatilaa. Mutta ennen kuin lähdetään keskustelemaan lisää aiheesta, niin täytyy kiittää videon sponsoria. Eli videon sponsorina on toi tykkäysnappi, pistäkää se pohjaan ja pidetään YouTube-algoritmi tyytyväisenä. Ai niin, ja sponsori. Eli tosiaan, Oatly on ruotsalainen firma, joka on perustettu mun muistaakseni, oliko se 94, eli se on siis aika niin kuin vanha firma verrattain, kun mietitään, että mitä se oikein tekee. Koska tämä kaurajuoma-buumi on tässä niin kuin viimeisten ehkä nyt 4 vuoden aikana niin noussut enemmän pinnalle, ja Suomessa se on jo tosi vahvasti niin kuin näkyy meidän kauppaostoksissa, ja näkyy, että kahviloista löytyy kauramaitoa, tai anteeksi, kaurajuomaa, kun sitä saisi kutsua maidoksi, mutta se näkyy tosi vahvasti täällä Suomessa myös sillä tavalla, että tuolle Oatlylle on löytynyt paljon kilpailijoita. Eli esimerkiksi täällä meidänkin taloudessa, kun tosiaan me käytetään kaurajuomaa meidän kahvimaitona, niin siinä on tämä Valion Oddly Good, mikä on suomalainen firma. Ja mä nimenomaan olen halunnut poimia sieltä kaupasta sen suomalaisen tuotteen, koska mä yritän omissa ostoksissani aina ostaa sitä suomalaista. Ja tämä Valio Oddly Goodin kahvimaito on mun mielestä niin kuin melkein yhtä hyvä kuin toi Oatlyn samanlainen niin kuin vastine. Mutta tässä tulee just se juttu, minkä takia tämä Oatly on noussut niin hyvin tietoisuuteen, niin on se, että se niiden kahvimaito on niin törkeen hyvä. Se on tehty just sitä varten, että se laitetaan kahviin. Sitten pystytään tekemään kunnon niin kuin erikoiskahveja kahviloissa. Ja se on oikeasti tehty ne baristat mielessä. Et sitä juomaa on kehitetty just siinä mielessä, että siitä tehdään mahdollisimman samanlainen kuin ne rasvaset maidot, mitä siellä kahviloissa muuten käytettäisiin niissä erikoiskahveissa. Ja se onkin se, missä Oatly on niin kuin lähtenyt loistamaan. Ja vaikka tämä Suomessa näyttääkin siltä, että täällä on tosi paljon just kilpailijoita, että on niin kuin Pirkka, Rainbow, Valio, Fazer. Näillä on kaikki lommat kaurajuomat. Ja niin kuin täällä se vaikuttaa siltä, että on niin kuin, niin, että Oatlylle ei ole niin paljon markkinatilaa. Mutta sitten kun ruvetaan katsomaan niin kuin tätä kaurajuoma-hommaa niin kuin, vähän niin kuin valtionrajojen ulkopuolelle. Niin esimerkiksi Jenkeissä kaurajuomat ei ole vielä niin iso homma, koska kaura ylipäätään on aika tämmöinen pohjoismaalainen juttu. Niin kaura-buumi on täällä meillä näkynyt tosi vahvasti, mutta sitten taas Jenkeissä se ei ole ollut niin vahva. Ja siellä nämä niinku kasvimaidot, mitkä taistelee tästä niinku Oatlyn kanssa, niin on sitten taas just kaikennäköisiä erilaisia kasvijuomia. Et ne ei ole kaurasta tehtyjä, vaan siellä on just soijamaitoa ja mantelimaitoa ja vaikka mitä. Mutta se on siisti nähdä, että tämä on Jenkeissä nyt viime vuonna just niin otettu vastaan kyllä innolla. Eli Oatly oli saanut tehtyä yhteistyötä ton Starbucks-firman kanssa. Ja ilmeisesti mun mielestä oli ainakin, että jokaisessa
niin kuin Jenkkilässä olevassa Starbucks-firmassa, niin niillä on käytössä toi Oatlyn kaurajuoma. Eli siis siellä pystyy Jenkeissä tilaamaan Starbucksista kauraa frappuccinoon, kauraa cappuccinoon, minkä ikinä, ja sit siihen käytetään Oatlyn kaurajuomaa. Ja tää on ihan törkeen iso juttu sen kannalta, että niillä on siis tämmönen maailmanlaajuinen ketju, joka tällä hetkellä ottaisi, mun mielestä se oli pelkästään Jenkeissä, niin otti käyttöön tämän Oatlyn, ja siitä uutisoitiin heti, että se Oatly oli jo loppunut niistä kahviloista, koska jengi oli niin kiinnostunut ja innoissaan siitä. Starbucks on niin järjettömän iso ketju, että niillä on ympäri maailmaa sitten niitä samanlaisia kahviloita, vaikka kuin paljon niillä on varaa niin kuin levitä. Ja tässä tullaankin siihen, että minkä takia tällä Oatlylla on nyt niin järjettömän iso markkina-arvo, vaikka niiden liikevaihto toisaalta viime vuonna ei ollut vaan sen 400 miljoonaa. Oatly on siis viimeiset vuodet kasvanut ihan törkeästi. Ne on pystynyt levittämään itseään eri markkinoille, ne on pystynyt jatkaa just, että ne on saanut itsensä kaikkiin eri kahviloihin. Ja just tukkutilauksissa näkyy se, että Oatly on ehdottomasti ykkösenä, kun tilataan jotain korvaavaa siihen kahvimaidon tilalle. Oatly oli siis saanut viime vuonna, kun se pääsi tuohon 400 miljoonaa liikevaihtoon, niin ne on saanut tuplattua oman liikevaihtonsa aiemmasta vuodesta, ja niillä on myös tavoitteena tuplata tänä vuonna liikevaihto viime vuodesta, eli niiden tämän vuoden tavoite on päästä 800 miljoonaa niiden liikevaihdossa. Ja vaikka puhutaankin siitä, että ne on tehnyt satoja miljoonia liikevaihtoa, niin ne ei ole silti tehnyt yhtenäkään vuonna vielä voittoa tuolla liiketoiminnallaan, koska niillä on tosi vahva kasvu menossa. Eli siis viime vuoden tuosta liikevaihdosta niin ilmoitti, että 170 miljoonaa käytettiin tällaisiin niin kuin hallinto- ja myyntikuluihin. Eli ne ei kertonut suoraan, mihin se käytettiin, mutta oletettavasti suuri osa tuosta 170 miljoonasta meni markkinointiin. Koska mä oon ihan satavarma, että siellä ainakin joka toinen teistä mun katsojista on nähnyt Oatlyn mainoksia joko jossain kadulla, bussissa, telkkarissa, netissä, ihan mistä tahansa. Joko oot lukenut jossain kahvilassa sen purkin kylkeä, koska sekin on ihan törkeä hyvää markkinointia, miten ne tekee niissä niiden kaurajuoma tölkkien kyljissä. Mutta ehdottomasti siis toi aggressiivinen markkinointi on yksi niistä syistä, minkä takia Oatly on saanut kehitettyä niiden toimintaa niin paljon eteenpäin. Ja mä uskon ja itse asiassa toivon, että ne jatkaa tätä aggressiivista markkinointia vielä seuraavat vuodet, koska nyt niillä vasta onkin se niin kuin näytön paikka, kun ne on päässyt sinne Jenkkeihin just nyt ensimmäisenä. Sitten ilmeisesti Aasia on semmoinen niin kuin seuraava etappi. Siellä niillä on jo jonkin verran markkinapaikkaa, mutta ei todellakaan mitään lähellekään, mitä täällä Pohjoismaissa. Tästä tulikin mieleen vielä se, että tosiaan Oatly ei ole pelkästään kaurajuomaa tekemään yhtiö, vaan Oatly tekee myös jogurtteja, erilaisia niin kuin kaurajuomatuotteita, esimerkiksi vähän niin kuin tämmöistä kermaviilin tapaista tuotetta. Sitten ne tekee kaurakermaa, sitten ne tekee kaurajäätelöä, sitten ne on vissiin tehnyt jotain niin kuin näistä tämmöistä niin kuin leikkelettä tai jotain, semmoista mä en ole itse nähnyt missään. Mutta näitä kaikkia muita mä oon kokeillut ja ehdottomasti tykkään, ja esimerkiksi se jäätelö on ihan melkein ykköstä, mitä on vegaanijäätelöitä syönyt. Mutta toki siinäkin täällä Suomessa on tullut jo paljon kilpailua, mikä on tosi siisti nähdä, ja siellä niin kuin tällä hetkellä ne erot esimerkiksi suomalaisessa ruokakaupassa, hyvin varustellussa ruokakaupassa, niin ne erot sen Oatlyn tuotteen ja suomalaisen tuotteen välillä ei ole enää niin radikaaleja. Ja siinä onkin Oatlyn niin kuin iso tulevaisuuden ongelma, että ne saa pidettyä itsensä siinä niin kuin ykkösmerkkinä. Et se on se tuotemerkki. Vähän niin kuin esimerkiksi mietitään Coca-Colaa, niin kaupasta löytyy 15 erilaista halppiskolaa, mutta silti sä ostat sitä Coca-Colaa, koska se on Coca-Colaa. Ja vähän samalla tavalla tämä Oatly nyt yrittää kehittää itselleen semmoista brändiä, mikä voisi sitten niin kuin vuosien päästä olla just aina se, että no Oatly, koska Oatly on hyvää, niin ihan sama mikä se tuote on, niin mietitään aina, että no Oatly maksaa 50 senttiä enemmän, mutta se on Oatly, niin ostetaan sitä. Sitten vielä mä tiedän, että siellä monet kysyy, niin mä en oo ostanut Oatlyn osakkeita, mutta nyt mä itse asiassa oikeesti ensimmäistä kertaa, kun mä lähdin lukemaan tästä lisää, niin mä meinasin ostaa osakkeita, mutta mä en ostanut, koska mulla ei ole tässä kuussa nyt sijoitettavaa rahaa enää. Mä oon ostanut jo kryptovaluuttoja esimerkiksi tuossa aiemmin, niin kuin mä oon täällä YouTubessakin kertonut, niin tässä kuussa on tullut osteltua, mutta aion seurata tiiviisti, että ensi kuussa, kun mulla tulee taas se kohta kuukaudesta, kun mulla on sitä sijoitettavaa rahaa,
niin mä katson tarkkaan, että missä kohtaa se kurssi on. Ja mietin, että ostaisinko mä tätä osaketta, koska tämä on kyllä semmoinen osake, mitä mä haluaisin omistaa mun salkussani. Jo ihan pelkästään senkin takia, että se lisää kiinnostusta tutkia tätä lisää, mutta myös, koska mä uskon tämän firman tulevaisuuteen kyllä vahvasti, että jos ne pystyy kehittämään lisää tämmöisiä isompia yhteistyötä, niin kuin Starbucksin kanssa. Mutta innolla jään seuraamaan, että miten tämä Oatlyn Amerikan valloitus ja ylipäätään maailman valloitus jatkuu. Kertokaa kommenteissa alla, että onko teillä Oatlyä salkussa, löytyykö sitä jääkaapista. Ja jättäkää tykkäysnappi pohjaan, jos tykkäsitte videosta, laittakaa kanava tilaukseen. Laittakaa mun vlogikanava tilaukseen tuon descriptionissa ja me nähdään ensi videossa, tyypit.